No joo, totta. Joo, eli meidän homman nimi on siis Kato TV. Ja Kari, kerropa mistä on kyse. Joo, tämähän siitä meikäläisestä on YouTube-insteillä. No ei ehkä. Kyseessä on YouTubeen ilmestyvä nuorelle suunnattu viihdeshow. Meiltähän löytyy siis matkailuohjelmaa, kokkiohjelmaa, Tonin naamaa, C-luokan julkkiksi ja haastattelujen kerran. Mutta oliko vielä jotain muuta? Totta on toki. Muun muassa Tonin vinkki. Siinä näitte pätkän nuorten helsinkiläisten YouTubeen tekemästä Kato TV:stä. Kysymyksessä on upea kokeellinen TV-ohjelma, jota siis voi YouTubesta käydä katsomassa. Ja tänä iltana nähdään, että pärjääkö se Homma-gaalassa, jossa on mukana Toni ja Samuli. Huomenta, tervetuloa. Huomenta. Ja Nuorten Akatemiasta Tiina Varis. Tervetuloa. Kiitos. Mistä tässä Homma-ohjelmassa oikeastaan on kysymys, joka sitten niinku huipentuu Homma-gaalaan tänä iltana? Joo, Homma-ohjelmassa tuetaan 13-19-vuotiaiden nuorten omaa tekemistä. Eli meillä on semmoinen tee-ite-mentaliteetti, eli nuoret voi ympäri Suomen miettiä, mikä se on, mikä heitä itsensä kiinnostaa, ja alkaa tekemään sitten mieleistään projektia. Niin kuin tässä tapauksessa nuori on ruvennut tekemään TV-ohjelmaa YouTubeen. Nimenomaan. Tämä on hyvä esimerkki kyllä nuorten omasta tekemisestä, että on lähtenyt viemään sitä eteenpäin, mikä itseään kiinnostaa. Kuinka paljon Homma-ohjelmassa on ollut eri nuorten erilaisia projekteja? No nyt on 3. vuonna, kun nyt ollaan liikkeellä, niin lähemmäs 600 projektia lähtenyt käyntiin. Ja se käsittää niin, että on noin 6000 nuorta päässyt tekemään omia juttujansa. Miten te löysitte kolmikkona toisenne? No koulussa ollaan tavattu ja ystävystytty sitten ja näin. Niin Kato TV tulee siis Kari ja Toni, niin siitä on otettu sitten nämä etukirjaimet ja näin syntyi ohjelman nimi. Mutta missä kohtaa te keksitte, että ruvetaan tekemään tätä ohjelmaa YouTube? Kenen idea se oli? Se oli varmaan niin kuin, mä eka ehdotin sitä ja sitten Kari sanoi, että tehdään vaan sitä. Ja sitten alettiin tekemään keväällä 2008. Sinä kuvaat, eikö niin? Joo, mä tulen siinä 8. luokalla, että me oltiin jo ystävystytty siinä vaiheessa. Ja Niitä samalla luokalla? Joo, ja sitten mäkin tulen sitten mukaan, kun pyydettiin kuvaamaan ja sitten idea vaan lähti siitä. Niin te olette nyt 9-luokkalaisia ja kysyin tuossa aikaisemmin, että onko ensi vuodeksi suunnitelmia, niin te sanoitte, että no ainakin TV-ohjelman suhteen, että on jo kuvattu. Eli tämä on lähtenyt hyvin liikkeelle. Joo, eka jakso ollaan tokalta kaudelta kuvattu ja nyt on kohta aloittamassa toka jaksokuvaukset. Teette sitten oikein niin kuin ammattimaisesti niin, että tässä on ihan käsikirjoitus ja näin, vai menette sitten vaan kokeilemaan, että mikä syntyy kameran edessä? No siis ainakin nämä käsikirjoitusten teot, niin me tehdään jo kotona siinä. Niin siis kotona tehdään käsikirjoitukset ja sitten me kanssa sävelletään siinä, eli puolet jopa. Niin, että kun kuvataan, niin se muuttuu vielä paljon se koko käsikirjoitus. Niin, eli heidän Kato TV on yksi illan finalisteista Homma-gaalassa. Mitä siellä voi voittaa? Yleensähän Homma-ohjelmassa on niin, että voi hakea hommarahaa 100-200 euroa, ja nämä projektit on sen jo saanut. Ja nyt Homma-ohjelma huipentuu gaalaan, missä sitten voidaan kilpailla 800 eurosta 3000 eurosta. Oho. Eli huimat palkinnot siellä tiedossa, mikä sitten auttaa edelleen sen oman projektin etenemistä. Millainen taso näillä finalisteilla on? Tämä on ainakin ihan huima tämä näiden poikien tekele. Ihan huikeita nämä on kaikki. Siellä tosiaankin huomaa, että nuoret on itse miettineet, että mitä siellä pääsi tekemään. On saunan rakentamisprojekti, ollaan Lapissa tekemässä kelluvaa saunaa ja nuoret on järjestämässä sitten lapsille tanssikerhoa ja on koulusurmia käsittelevää teatteriprojektia. Hyvin vaikeitakin aiheita nuoret on ottanut mukaan. Kovin erityyppisiä. Näitä on ilo ja ihana seurata kyllä, miten nämä etenee. Miten teillä koulussa on suhtauduttu tähän teidän YouTube-TV-ohjelmaprojektiin? No ainakin toi rehtori on kuullut tästä ja se on kannustava ja sitten on paljon luokkalaisilta tullut tukea. Ja kyselty paljon kaikkea tästä meidän ohjelmasta, että vaikka milloin tulee seuraava jakso. Niin. Että se on ollut ehkä tämmöinen tosi kannustava osa, että on ollut paljon faneja tässä jutussa mukana. Meinasin just kysyä, että onko teille tullut faneja jo? On niitä jonkin verran tullut. Että... Miltä se tuntuu? No ihan mahtavalta se tuntuu, että
jotkut sitten katsoo sitä, näitä ohjelmia. Ketä teidän esikuvat olisi, jos ajatellaan TVn tekemisen puolella? Tämä on tällaista jonkin tyyppistä komediaa, niin onko se komiikan puolelta löytyy teidän? Ketä sun esikuvat? No, en mä tiedä oikein. Ei mulla varmaan ketään sellaista esikuvaa, mutta kyllä yleensä aina näistä joista luontaista ottaa jotain mallia johonkin juontoihin. Onko sulla jotain? No oikeastaan mä en niinku kenenkään niinku seuraajana lähtenyt tätä minkään tekemään, vaan ihan ei oikeastaan itsellänikään mitään esikuvaa, vaan näyttelijöitä on ehkä monia, joista mä itse tykkään ja siitä on tullut ehkä vähän harrastettuakin tässä siitä projektissa, että on tullut näyteltyä. Ja voisiko ajatella, että tästä tulee teille tulevaisuuden ammatti? no kyllä mä uskon, että jos tästä oikeasti tulee jotain, että me saataisiin ihan paljon enemmän suosiota ja alkaisi tulla kutsuja joltain kanavilta, niin mä voisin todellakin kuvitella, että tästä voisi tulla jotain suurempaa sitten ihan. Että Niin, nuorethan voi löytää tätä kautta itselleen sen ammatin. Nimenomaan, ja hirveästihän tässä oppii uusia taitoja kaikin puolin. Lähtee tekemään projekteja, niin joutuu ottamaan vastuuta siitä tekemisestään. Ja se tulee mielekkäällä tavalla, eli suuri mahdollisuus. Niin, ja sitten kun kuuntelin sitä kirjoa, mitä äsken sanoit, niin ainakin siitä, että nuoret ei teisi mitään, niin se ei pidä paikkaansa. Ei todellakaan pidä paikkaansa. Et kun vaan annetaan se mahdollisuus, annetaan heille hieman vastuuta, niin sieltä syntyy ihan mitä tahansa. Kiitos kovasti, että pääsitte käymään. Te lähdette kouluun tästä ja illalla sitten vielä edessä on gaala. Pidetään peukkuja, että pärjäätte. Pidetään kaikille finalistille tietysti peukkuja. Tänä aamuna muuten puhutaan vielä Plan-asiaa ja sitten ihan pienen hetken päästä otetaan yhteyksiä Yhdysvaltoihin. Kiitos. Kiitos.